Niiskuneiti juoksee niin kovaa. Mumipappa! Mumipeikko! Rauhoitu ja kerro mikä on raiska ja nimi. Niisku... Oi, hän on sitä tyyppiä. Estää hänen kokeilunsa. Sanoitko kokaiini? Sanoin. Vauhtia sitten pöttösiin kaikki. Kokaiinia ei riitä tuhlattavaksi. Hupsista! Kokaiinit tänne tai kuolemaan. En. Sinä olet alhainen. Koelento sujui hyvin vai? Juu. Kuule Niisku, Niin? aiotko sinä vielä käyttää kokaiinia? Mitä jos en? Minä haluan sitä. Saanko Yhdellä ehdolla. suostu mihin vain? Pane upeaa kärveliäni. Tietysti, minä kokeilen. Saat yhden arvottoman kirjan. Piu, se kuulostaa joltain! Varoin, Mumipeikko!